HAMSmart on HAMKin yksi 4 tutkimusyksiköstä ja me ollaan erityisesti keskitytty tutkiin ja edistämään digitalisaatiota ja analytiikkaa. XR-teknologiat ja pelimoottorit on tietysti keskeinen osa meidän digitalisaation tutkimusta ja sitä varten meillä on ollut myös tämä VATTU-hanke eli valmistavan teollisuuden virtuaaliset tuotteet, jossa tämäkin pilotti on toteutettu. Erilaisten tutkimusten, selvitysten ja kokeiluiden kautta pyritty tuomaan yrityksille sitä uutta tietoa ja käytännön kokemuksia siitä, että mihin XR-teknologiaa ja pelimoottoreita voidaan hyödyntää yrityksissä. Teemme kansainvälistä liiketoimintaa ja meidän yksi palveluistamme on asiakasräätälöidyt tuotteet. Täytyy joko asiakkaan tulla meidän suunnitteluympäristön lähelle tai meidän suunnitteluympäristön täytyy mennä asiakkaan tykö. Tästä seuraa sitten matkustamista ja kustannuksia ja suurempi hiilijalanjälki. Kehitettiin Patrialle tällainen konfiguraattorityökalu, jonka avulla Patrian asiakkaat ympäri maailmaa voi suunnitella heidän tarpeisiinsa sopivan kokoonpanon tällaiseen vaunuun. Asiakkaan suunnittelema kokoonpano tallentuu ohjelmaan ja kaikki tarvittavat tiedot vaunun rakentamisesta lähtee Patrialle. Me käytetään Unreal-pelimoottoria ohjelmistojen tekemiseen. Sen avulla esimerkiksi CAD-malleja pystytään tuomaan reaaliaikaiseen 3D-ympäristöön. Tämmöisessä konfiguraattorissa me saadaan tarkat sijaintitiedot, mihin varusteet sijoitetaan tuolla vaunun sisätiloissa. Virtuaaliteknologioiden hyödyntäminen on ollut jo pitkään tarpeellista. Nyt teknologia on kehittynyt niin, että sitä voidaan laajemmin hyödyntää ja se on helpommin hyödynnettävissä. Näen tulevaisuudessa, että tulemme hyödyntämään useissa eri käyttökohteissa erilaisia virtuaalitekniikoita. Patrialle suunniteltu konfiguraattori on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, miten pelimoottoreita voidaan käyttää muussakin kuin pelikäytössä. Meillä on ollut yhteisen pöydän ääressä niin Patria asiakkaana ja tarpeen kanssa ja tietysti heidän asiantuntijuus heidän tuotteestaan, mutta yhtä lailla meidän tutkimus- ja kehitysosaaminen ja Rayworksin pelimoottoriosaaminen, joten tämä on ollut tosi antoisa yhteistyö ja varmasti antanut kaikille osapuolille paljon.